Jaha, tässäpä nyt ollaan. Eli nyt on kypärä piässä. Huppu on tulen kestävä huppu, jos pää syttyy tulleen, niin ei. Tai ei syty. Siihen päättiin ja sitten on kulpeita. Hetkinen, tunnelmanen tuo hetki. Tämä bensatankki voi mikä? Se on todellisesti säädiä. Niin tästä on kaikki riisuttu pois. Onko tässä muuten, ettei ole kypäräpuhelinta? Nyt ei ole paikallaan tuota sitä, mutta tähän kyllä sais laitettua, mutta ei ole. No, no. Tällä hetkellä. Tästä ihan mielettömästi tyrkätä kurviin sitten. Eikö
kysyä tuosta, kun läksit kääntämään muut. Kyllä se kääntö vaan. Kyllä. Ammattimies on vetämä. Joo. Kiitoksia. Kyllä jäi. Siinä kun poto, oikein jalka eillä tuutin pääsi, no joo, pääsee sieltä just. Kyllä ja sitten minä vapaatan sut kypärästä. Joo. Varmaan päälle. Joo, hei. Joo, jatka minä vielä napaan pois tänne. Niin. Joo.